Tervetuloa keskustelemaan Rakkauspuhe-kampanjasta, Mari. Kiitos. Me on tosiaan Kekäleellä tunnistettu myymälöissä meidän henkilökunnan kesken tämmöinen ilmiö, jossa ihmiset puhuu välillä aika kriittisesti itselleen. Me on keskusteltu siitä meidän myyjien kanssa ja sitten myöhemmin vähän tutkittu myös sitä kampanjan yleisyyttä. Joo. Meidän tutkimuksen mukaan niin peräti 67% ihmisistä puhuu kriittisesti itselleen. Mitä mieltä sä oot tämän ilmiön yleisyydestä? Tunnistatko sinä tämän ilmiön? No kyllä, aivan ehdottomasti tunnistan, että jotenkin tuntuu, että nykyaikana, jossa koko ajan pitäisi olla hirveän tehokas ja suorittaa ja paras versio itsestään ja ulkonäköpaineetkin on nykypäivää, niin ehdottomasti tunnistan kyllä tällaisen itsekriittisen puheen ja se on hyvinkin tyypillistä tässä meidän ajassa. Että arvioisin, että se on niin kuin tästä ajasta pitkälti myöskin kiinni, että on aika sellainen jotenkin kriittinen aika ja ihmisiltä vaaditaan paljon. No millaisia vaikutuksia sillä voi olla, että puhuu tällä tavalla itselleen? No jos kääntäen niin kun lähdetään toisinpäin, että minkälaisia vaikutuksia tällaisella niin kun itse myötätuntoisella puheella voi olla, niin ihan tutkimukset kertoo, että itsemyötätunto voi vähentää ahdistusta, masentuneisuutta, stressiä ja kohentaa elämänlaatua ja niin kuin tyytyväisyyttä itseä ja elämää kohtaan noin niin kuin ylipäänsä. Ja sitten jos se käännetään toisinpäin, niin voisi ehkä vetää tällaiset niin kuin yhtäläisyysmerkit sitten, että sitten tällaisella itsekriittisellä puheella on just käänteiset vaikutukset, että ne mahdollisesti lisää stressiä, ahdistusta ja jopa masennusta. No miten ihmiset voisi sitten kääntää sitä kriittistä puhetta niin tähän rakkauspuheen suuntaan? No, muutoshan lähtee siitä tunnistamisesta, että tunnistaa sen itsekriittisen puheen ja pysähtyy sen äärelle. Ja siellä täytyy olla varmasti myös sellainen niin kuin aikomus ja tahtotila muuttaa sitä omaa sisäistä puhettaan sinne itse myötätuntoisempaan suuntaan. Ja siinä alussa, kun sen lähtee tunnistamaan sen tunteen, niin se ei heti varmastikaan tuo helpotusta eikä sitä hyvää oloa. Et sitä pitää niin kuin päämäärätietoisesti lähteä harjoittelemaan ja mennä kohti sitä itsemyötätuntoista puhetta. Sitä voi lähteä esimerkiksi sillä tavalla harjoittelemaan, että kun tunnistaa sen hetken, että puhuu itselleen rumasti tai itsestään rumasti, pysähtyy siihen äärelle ja miettii, että mitäs mä tässä tilanteessa sanoisin mun rakkaalle ystävälle tai rakkaalle läheiselle. Että olisiko se soimaavaa, olisiko se syyllistävää, olisiko se sättivää puhetta. Vai olisiko se kenties sellaista hyväksyvää, sallivaa, ehkä jopa ihailevaa puhetta? Että voisinko mä puhuakin itselleni niin, kun mä puhuisin rakkaalle läheiselle?